Moi kaikille. Mä olen Hanna-Stiina, 40, 2 lapsen äiti, 1 miehen vaimo, positiivinen tämmönen asioihin yleensä huumorilla ja semmosella asenteella, hyvällä asenteella toivottavasti suhtautuva nainen, joka tosiaan nyt ensimmäistä kertaa tekee YouTube-video, mutta ajattelin, että tämä on aika hyvä kanava varmaan kertoa vähän, että mikä tilanne on. Ja tosiaan ajattelin tässä ihan ensimmäisessä videossa vähän kertoa, että kuka mä tosiaan olen, mikä mun tausta on ja muutenkin sairauksista, mitä sairastan pääpiirteittäin ja mitä tulemaan pitää. Eli tosiaan niin mun tausta on semmonen, että mä oon ollut vielä tuossa 6 vuotta sitten, laskenko mä oikein? No 7 vuotta tulee tänä vuonna, mutta vielä ihan työelämässä olin niin kuin IT-järjestelmähommissa eräässä isossa kansainvälisessä nykyään firmassa. Ja tosiaan niin sieltä sitten jouduin jäämään sairaslomalle sen takia, että mulla alkoi oikea lonkka temppuilla oikein pahasti. Olen ollut siis pienestä pitäen kyllä aika tosi niin kuin semmonen notkea ihminen, kömpelö silti, mutta notkea. Nivelet on muljunut ympäriinsä, on voinut kaikkea esimerkiksi varpaillani kävellä sillä lailla, että varpaat sisäänpäin käännettynä kävelee ja hyppiä ja kaikenlaista tämmöistä. Ja polvi on esimerkiksi temppuillut jo joskus aikanaan ja kaikenlaista tämmöistä, jota jotkut vois sanoa sirkustempuiksi, mutta kuitenkin. Niin lapsuudesta saakka on ollut tämmöistä jännää oireilua ja sitten esimerkiksi semmoisia yliherkkyysreaktioita, esimerkiksi aika vakaviakin allergioita monelle ruualle ja sitten myöskin muille kuin ruualle. Ja kaikenlaista outoa, kummallista. Ja suvussa on kaikenlaista vakavaa ja omituista sairautta ja vammaa. Mutta sitä en tiennyt, että tässä on taustalla tämmöinen perinnöllinenkin sairaus. Mutta se mun lonkkaongelma sitten todettiin loppujen lopuksi johtuvan lonkkadysplasiasta, vajaakattaisesta lonkkamaljasta. Ja se oireili se lonkka ensimmäistä kertaa joskus teini-iässä jo, mutta mä en siitä mennyt lääkäriin silloin ja niin kun peittelin sitä kaikilta sitä ongelmaa. Koitin vaan sinnitellä, koska asenne oli, että nuorella naisellahan ei tosiaan voi olla mitään niin kuin lonkkavaivaa varsinkaan. Mutta näinhän siinä vaan sitten kävi, että se salailu ja semmoinen asian peittely loppui lyhyen, kun mä olin silloisessa ASLAK-kuntoutuksessa. Ja jäin tavallaan niin kuin kiinni fysiatrille siitä ongelmasta, koska niin kuin hän tutki lonkkien liikeratoja, niin todettiin, että siellä on niin kuin sisäkierto 0 siinä lonkassa ja ulkokiertoa kyllä reilusti, koska sitä yliliikkuvuutta on ollut, mutta kuitenkin sisäkiertoa kuuluisi myös olla eikä mitään nollaa. Ja sitten kävikin yhdellä pätkällä sitten siellä kuntoutuksessa, kun niitä 4 kaikkia oli, että mä en enää päässyt kävelemään ja ollenkaan, niin kun se tuli niin kipeäksi, hankalaksi. Ja siitä ei mennyt kauakaan, todettiin lonkkadysplasia, tosiaan vajaakatteinen lonkkamalja ja oikein pahasti mössöintynyt reisilunnuppi. Ja että se reisilunnuppi oli noussut niin kuin ylös sitä lonkkamaljasta tai oikeastaan kunnollista lonkkamaljasta, ei ollut koskaan ollutkaan, että oli sen verran paha se synnynnäinen vika. Ja siitä meni muutama kuukausi, niin mulle tehtiin lonkan tekonivelleikkaus. Se meni ihan ok. Tehtiin Keski-Suomen keskussairaalassa Jyväskylässä ja erittäin hyvän ortopedin toimesta. Ja toinen ortopedikin totesi sitten, että kun sitä alun perin ajateltiin, että se olisi hyvin haasteellinenkin operaatio, mutta se meni sitten odotusten nähden niin kuin paremmin. Ja todettiin, että tämä on niin hienosti onnistunut leikkaus, että tämä voisi mennäkin mihinkä tahansa konferenssiin esittelemään tätä tilannetta, mutta mä en toipunutkaan sit siitä silleen ihan normaalisti. Ja kävi niin, että
siihen jäi niin kuin kovia kipuja siihen lonkkaan ja sitten ojennusvoima heikkoutta ja muutenkin tuntui niin kuin siltä, että se muljuu aika paljon se lonkka. Asiaa tutkittiin, ihan niin kuin lonkan tilannetta ajateltiin, että onko sillä joku hidas infektio kenties. No sitä ei ollut, eikä mitään muutakaan niin kuin siellä itse lonkassa sinänsä. Mietittiin vaan, että onkohan niin kuin ulkokiertäjät jäänyt jotenkin niin kuin kiinnittymättä, että siinä on sen takia niin kuin sitä voimaheikkoutta ja selkää tutkittiin, kuvattiin. Ei se lässäkään ollut mitään selittävää. Ja mä sain sitten maksusitoumuksen kuntoutukseen Peurunkaan ja sielläkin ihmeteltiin, että mistä on niin kuin kyse. Ja yliliikkuvuutta oli muuallakin korpaassa aika reilusti. Ja loppujen lopuksi ortopedi lähetti mut fysiatrian polille jatkotutkimuksia, josta kyllä alkuun asiat ei edennyt ollenkaan, että epäiltiin kyllä siinä vaiheessa, että tässä jotain suvussa olevaa sairautta ehkä taustalla, mutta mä tulin vähän vähätellyksi, enkä vähänkään, mutta se on toinen juttu. Ja olin sitten itse ottanut kuitenkin selvää asioista ja niin kuin suvun sairauksista ja muista. Ja hiljalleen sitten niin kuin sen vuoden 2015 aikana eteni asiat sillä tavalla kuitenkin keskussairaalalla kiinni, että mulla vaihtui sitten eri fysiatri, joka lähetti mut tarvittaviin jatkotutkimuksiin kyllä. Ja sitten loppujen lopuksi, kun mä olin vaikka missä poissulkututkimuksessa käynyt eri poliklinikoille ja muuta, niin ja oltiin sitten selvitelty, otettu yhteyttä myös tonne Kyssiin oltiin yhteyksissä ja sitten myöskin Helsinkiin HUSiin. Niin sieltä alustavasti yksi perinnöllisyyslääkäri sitten arveli, että onkohan tässä kyseessä tämmöinen kuin Ehlers-Danlosin oireyhtymä. Ja todettiin, että näin on. Ja siitä oli kyse. Ja no sitten vahvistus tähän EDS, Ehlers-Danlosin oireyhtymädiagnoosiin sitten myös tuli myöhemmin vuonna 2016, jolloin mä sain ihan oikeasti lähetteen vielä käymäänkin Helsingissä, niin kuin HUSissa, fysiatrian silloisen ylilääkärin, tai mikä linjajohtaja hän olikaan silloin, niin vastaanotolla siellä ihan niin kuin haluttiin vielä varmistuksen. Todettiin, että tosiaan EDS:stä eli Ehlers-Danlosin oireyhtymästä on kyse. Ja lisäksi meidän suvussa on Stiglerin ja Marfanin syndroomaan liittyviä piirteitä myöskin, koska on niin kuin monenlaista semmoista ihan myös fyysisestikin näkyvää semmoista luuston poikkeavaa ja ynnä muuta verisuoniongelmia ja kaikkea erikoista luuston poikkeavuutta ja tämmöistä voimakasta yliliikkuvuutta, josta osa on kyllä hyötynytkin ammateissaan ja harrastuksissa, mutta kuitenkin. Ja tästä EDS:stä nyt johtuu se esimerkiksi, että se mun lonkka jäi semmoiseksi, onneksi niin kipeä ei ole enää, mutta semmoinen löysähän se on, että ne kudokset ei niin kuin tue mulla sitä niveltä tarpeeksi hyvin. Ja on sanottu ihan suoraan, että se ei kyllä palaudukaan siitä, että vaikka mulla on aktiivinen kuntoutus ollut ja on itse semmoinen aktiivinen tyyppi vähän liiaksikin välillä. Luonne on semmoinen, että en anna periksi ja sitten niin kuin haluan tehdä kuitenkin juttuja voinnin mukaan. Niin siitä huolimatta se on jäänyt semmoiseksi huonommaksi. Mutta on kuitenkin sillä lailla tyytyväinen, että se ei ole enää niin kipeä se lonkka, että se on niin kuin, se leposarko kyllä on hirveän raastavaa siinä silloin aikana. No, eikä siinä vielä kaikki, niin kuin Simo Vaatehuoneelta aikanaan sanoisi, vaan mulla tosiaan oireilee tämä EDS myös niin kuin muissa nivelissä ja lihaksissa. Ja tämänhetkinen tilanne, nyt eletään siis tammikuuta 2020, ja mulla on niin kuin, mä en tällä hetkellä ole siis enää työelämässä, mä oon saanut pysyvän työkyvyttömyyseläkkeen, joskin mulla on haaveena olla joskus mukana esimerkiksi kokemusasiantuntijana jonkunlaisessa hankkeessa. Itse asiassa tällä hetkellä niin on nyt menossakin yksi hanke, mihinkä mut pyydettiin tai mihinkä mä ilmoittauduin. Ja sitten oltiin iloisia, että ilmoittauduin tämmöinen kehityshanke, jossa tutkitaan sitä, että miten potilaat pystyy osallistumaan ja henkilökunta osallistumaan siihen erilaisiin hoitopolkuihin ja muuhun. Mutta kuitenkin niin mun oirekuva on siis semmoinen tällä hetkellä, että mulla on
eniten ongelmia aiheuttaa se, että mulla on isoissa nivelissä niin kun, tosi paljon niin kun, osittaisia ja kokonaisia sijoiltainmenoja. Pahimpia on mulla ollut olkapäät, polvet ja myöskin niin toi vasen lonkka on semmoinen, mikä häiritsee. Myöskin ranteet supluksoituu, eli menee osoittain sijoiltaan ja nilkat. Ja toisen polven pohjanluun pää kanssa muljuaa. Mutta niin, ei mitään mutta. Osa näiden kanssa niin selviää ihan kohtuullisesti, kun on oppinut toimimaan ja liikkumaan sillä lailla ajan mittaan niin kuin liikkuu. Mulla on apuvälineitäkin sit ihan pyörätuolista, tai oli kepitkin aikanaan ja on ne niin kuin vieläkin, mutta mä en näiden nykyisten olkapääongelmien takia pysty niin kuin niitä oikein käyttämään. Mutta siis on pyörätuoli ja sähkömopo eri tilanteisiin. Ja mun vasen olkapää on luudutettu. Se oli niin pahasti instabiili, eli semmoinen epätukeva jatkuvasti pois paikalta ja tosi kipeä, että se luudutettiin. Ja vähän epäonnisoinkin jutun kautta, että ensin se ei luutunut. 2018 maaliskuussa tehtiin eka leikkaus. Ja sitten uusintaluudutus tehtiin lantiosta otetun luusiirteen kanssa syyskuussa 2018. Ja siinä sain vielä sitten kaupan päälle jonkunlaisen hermovaurion alaselkään, joka aiheutti sitten peroneuspareisin oikeaan jalkaan pohjahermohalvauksen, joka osittain on palautunut lähes kokonaan, mutta ei kuitenkaan, että siinä on edelleenkin siinä nilkassa semmoista heikkoutta oikealla. Veritulppakin tuli vielä kaupan päälle sitten tonne pohkeen yläosaan sitten. Mutta olkapää luutui lopulta ja komplikaatioistakin päästiin eteenpäin pitkän kuntoutuksen toipumisen jälkeen, mutta olen siis tyytyväinen tästä olkapäästä, että tämä on tosi hyvä tällä hetkellä kuitenkin. Mun yksi parhaita niveliä. Vasen polvi on semmoinen, että sitä on tutkittu ja väännetty, käännetty, mietitty mikä sitä vaivaa ja on todettu nyt sitten viimeisimpänä Ortonissa Helsingissä, jonka sain niin kuin kuntoutuksen viime syyskuun alussa kyllä. Ja muutenkin Jyväskylässäkin on tutkittu, mutta se on toinen juttu. Mutta siellä on tosiaan aikanaan siis kierukan ulkoreunaa osa poistettu. Se oli semmoisena kaneliessen muotoisena siellä polven välissä. Se tehtiin siis Jyväskylässä, mutta on siis ollut rikki jo niin jostain, en tiedä mistä lähtien se on niin ollut. Mutta sinne lähtee niin polvilumpio seilailee vähän omiaan, ei ole ihan kohdillaan jotenkin väärässä asennossa. Plus siellä on sitten nivelrikko pahentunut ja on todettu, että se ei ole ihan niin kohdillaan ne sääri- ja reisuluun niin nivelpinnat. Ja koska nivelsiteet on löysät mulla, ne ei ole rikki eikä poikki, mutta ne on tosi löysät, niin se muljuaa se polvi ympärissä sitten. Ja se on, aina kun mä nousen ylös esimerkiksi istumasta, niin joutuu sitä kääntää vääntään paikalleen. Joskus menee helpommin, joskus tarvitaan toinen ihminen auttamaan sitä vääntämistä. Varsinkin jos on enemmän rasitusta, niin kuin jollain kuntoutusjaksoilla on ollut tai kuntoutusosastojaksoilla, niin silloin tarvitaan tätä apua enemmän. Se johtuu vaan siitä, että siellä sitten tehdään sitä fyysistäkin hommaa enemmän ja se niin kuin selkeästi heti provosoi sitä tilannetta. Mutta viime aikoina on aika lailla pärjännyt sillä, että mä itse sain sen pamauteltua paikalleen, mikä niin kuin on hyvä juttu. Puhuin sitä oikean polven pohjanluusta, mikä kanssa niin kuin pamahtelee. Se on ihan äärimmäisen kivulias, nopeasti menee kyllä paikalleen, mutta välillä se tapahtuu niin kuin useammin ja välillä harvemmin. Onneksi se on niin kuin sellainen muuten parempi polvi, että niin kuin sen kanssa pärjää paremmin kuin vasemman polven kanssa. Ja nilkat, näin nyt rutiiseen raksuu, poksuu,